Tänään käisin minä karauttas. Ja olisin 8,61 €. Kun te näette sen tsekki päällä. 8,61 € maksi tämä 2 tenoplastiblokki, mitä mun lähet satama ehittämiseksi vajaa. Että se on sellainen karaute check. Ja leprodukt on siis 8,61 €. Pat niin muoti. Käisin tänä karauttas. Aga kun mun ostasin siellä filmitä, siis mä otan nyt tsekki pelt takant järki koko info. Vot niin. Se on siis tänä se puheblogi leprodukt.